Kästissä tähti. No. Tuleeko? En minä tiedä. Saako tuplata? Saako tuplata? Et saa. Ei, katso nyt sinun takia me hävittiin. Tullutkaan mitään. Nyt jäi lukka. Annan enemmän rahaa. Kaikki rahat menevät. Aina ne menee. Minä pelaan aina kaikki rahat. Kerran minä pelasin Fruttidimaara ja hävisin siihen. Tämä ääni on, että Minulla tulee pieru. mitä nyt tuntuu? Oletko jo monta euroa? Ei se haittaa. Minä olen rahamies. Tupla. Laava. Toinen laava. Toinen laava. Seuraavan kruuna. Kruuna. Eikö nyt? Nyt me ollaan voitolla jo monta euroa. Toinen nössy kaattaa heti ekaan. Katso! Olet luottanut minuun, minä tiesin. Kyllä minä vittu sinun tietämiset tiedän. Minä vittu kaikki rahat.